kun mä ajattelin, että sä olisit höpöttänyt sinne vielä niin kuin äsken. Mitä sä selitit? Missä oli iso? Oli yksi puukko. Mm. 1, 2. Oho. Kalle. Kalle puukko. Mm. Mhm. Niin. Mm. Niin. Ei siellä nyt taida olla pipi. Mut mikä siellä oli iso, kun sä näytit äsken? Siellä oli joku iso jossakin. Joskus se haukkuu vähän. Niin. Nelli ei hirveästi vielä haukku. Mm. Ja Hanna poliisi. Se vaatte. Mm. Niin. Miten se muumilaulu meni, muistaaksä? Hauva. Muumilaulu. Höpö höpö juttu. Höpö höpö juttu. Mitä höpö höpö? Höpö höpö juttu. Muistaaksä miten se muumilaulu meni? Osaatko sä laulaa sen? Muista. Hauva. Ukka. Muista lauva ukka. Niin. Äiti on lauva ukka.